äänenlähtö. Nyt ollaan herätty uuteen viikkoon. Nyt on maanantai. Ja on 14. päivä. 5. Ja kello on 10:30. Heräsin 9. Ja täällä on erittäin sotkusta, pitäisi siivota, mutta ei oikein kerennutkaan. Ollut niin paljon tekemistä. Ja tänään olisi tarkoitus lähteä Virtasalmeen. Laittamaan iskän hautaa kuntoon ja viedä vähän kukkia ja kynttilöitä ja yms muuta. Ja käydä samalla mummon luona, kun eilehän oli äitienpäivä. Äitienpäivästä en kuvannut yhtään mitään. Oltiin äidin miehen luona. Siellä hevosia oli ja sitten oli koiria ja sitten kissoja ja sitten siellä oli paljon ihania ihmisiä. Mun serkku ja täti kävi uimassa. Hullut. Mä en vielä kehtaa, koska mulla on tää flunssa vieläkin, mutta se ei ole niin paha onneksi enää. Mut kuitenkin. En halua tulla uudestaan kipeäksi. Siinähän se päivä sitten meni, syötiin siinä vähän eteenpäin kakkua ja näin poispäin. Eli eilen oli lepopäivä salista ja yms muusta kaikesta. Mä niin kuin muutenkin liikutaan kävellen A paikasta B ja B paikasta C ja näin poispäin. Ja ukko on nyt käymässä koululla. Sillä on 3 päivän vappaa. Tai eilen oli vappaa, tänään vappaa, huomenna vappaa ja keskiviikkona taas töihin. Katsotaan, millainen päivä tästä tulee. Ainakin aurinkoinen, sen voi sanoa. Täällä on ollut aivan ihanat ilmat. Ja tänään on luvattu 27 astetta lämmintä ainakin tänne Pieksenmäkeen. Mietin ne tässä, että mitä laittaa päällä. Eilen oli mekko päällä. Ja voi sanoa, että on muotoja alkanut tulemaan niin mekko myötä, eli kivasti. Laikkit. Mä ajattelin, että mä laittaisin yhden Elloksen mekon päälle. Koska me ajateltiin mummo yllättää. Tai siis niinku sille, että äitienpäin vedetään sielläkin. Kun eilen vietettiin äitienpäivää. Mut kun mä huomaan mummoakin muistaa jotenkin. Kirsti mummolle sieltä taivaaseen terveisiä. Ikävä on. Mä menen keittää kahvit ja teen aamupalan. Niin syödä ja sitten lähdetään käymään vähän asioilla ja sitten lähdetään sinne Virtsiin. Sitä kesää, tai siis tuleva kesä ja aurinko tekee mielenkin niin helmetin iloiseksi ja energiseksi ja motivoituneeksi. Mä rakastan aurinkoa, vaikka mä palan yleensä, jos mä otan aurinko, mutta nyt on vähän ruskettunut, en ole palannut. Yes. Kahvia on hyvä juoda tälleen lämpimällä kelillä, että viikkuvikoja. Aamukahvi on aina pakko saa. Se on ihan oikeasti tosi juttu. Muuten ei tule päivästä yhtään mitään. Juotteko te muuten minkälaista kahvia? Ihan tavan kahvia, tummaa kahvia tai tumma paahtokahvia vai minkälaista? Ja sitten kun mä laitan 6, niin mä laitan 7 tällaista mitallista. Mullahan meni rikki se oikein mokkamasterin mittako. En tiedä mikä sille tuli oikein, miksi se meni rikki. Ja sit vois tehdä smoothien. Itselleni ja ukolle. Voin sanoa, että tää pitää kyllä kovaa ääntä, mutta mutta tässä vehkeessä on nytten niinku puolikas banaani. Sitten on smoothie, semmonen pussukka, missä on kaikkea marjoja ja tämmösiä. Sitten on maustamatonta jogurttia ja mustikkaa, eikä kuningatar kiisselisekoitus tai semmoista. Ja vähän ripaus hunajaa. Namskis. Ja vähän saa kalata jääkaappiin. Ettei lämpene. Viileinen lämpene. Ja sitten paahan kummallekin yhdet leivät. Mekkopäivä tuli, eli tämmönen vähän yli polviin asti oleva mekko, minkä tilasin Ellokselta. Tää on pitkä hihana, niin mä vähän käärin sitä tulleen jännästi. Mut ihanaa.
Pitäis tilata lisää mekkoa, koska mä oon rakastunut näihin. Me lähdetään hakemaan mutsi nyt ja sitten kaupunkia siitä sitten. Virtasalmi kutsuu meitä vain. Pakko oli laittaa ovet auki, koska on kuuma. Tää auto on siis oikeasti vittu. Nää autot on kuumia aina, kun aurinko päästään suoraan tästä kivasti. Nyt olemme matkalla Virtasalmeen. Ja sää suo meitä taas kerran. Ihanaa. Ei oo ihminen ruuhkaa vielä ainakaan pahasti. Onko ihanaa reissu, äiti? On. Hyvin tarkennut. Ja tuolla on kukki. Näkyy. Mummolle karkkia. Ja mummolle karkkia. Tästä aletaan vähän laittamaan iskän hautaa kuntoon. Onneksi ukko on niin vahva, niin se kaivaa mulle tuohon tommosen reijän. Et mä pääsen iskelloon näin vitsi. Saahan vähän siistimmäksi tätä. Äiti saa ruveta sitten istuttaa. Mitä sinä tiedät? Minä katon vierestä. Niin just. En minä rupea kyykkimään, kun tää mekko on niin lyhyt. Kukaan se kattoo? Bismillah.